Kevin Costner pani kaikkensa peliin unelmaelokuvansa eteen. Hän kiinnitti rantahuvilansa rahoittaakseen sen. Hänen kirjanpitäjänsä aneli häntä olemaan käyttämättä $38 miljoonaa omia rahojaan. Hän ei kuunnellut. Ensimmäinen elokuva epäonnistui ja se tuotti vähemmän kuin hän sijoitti. Nyt hän kamppailee muiden osien viimeistelyn kanssa. Hän myy tavaroitaan ja siirtää rahaa ympäriinsä. Ystävät sanovat, että hän toimii siiven ja rukouksen varassa. Juuri nyt Kevin Costner on jumissa painajaisessa ja tässä on todellisuus. Kevin Costner syntyi vuonna 1955 pienessä Kalifornian kaupungissa nimeltä Linwood. Hänen vanhempansa eivät olleet rikkaita tai kuuluisia. Hänen isänsä työskenteli ojia kaivaen ennen kuin hänestä tuli sähkötyöntekijä ja hänen äitinsä työskenteli sosiaalipalveluissa. Perhettä oli kohdannut tragedia jo ennen Kevinin syntymää. Hänen keskimmäinen veljensä kuoli syntyessään. Jäljelle jäivät vain Kevin ja hänen vanhempi veljensä Dan. Hänen perhetaustansa oli sekoitus saksalaisia, englantilaisia, irlantilaisia, skotlantilaisia, walesilaisia ja jopa Cherokee-juuria. He olivat uskonnollisia baptisteja ja elämä oli yksinkertaista, joskus jopa rankkaa. Kukaan ei olisi tuolloin tuota hiljaista poikaa katsoessaan voinut arvata, että hänestä tulisi jonain päivänä yksi Hollywoodin suurimmista tähdistä. Kevinin lapsuus ei ollut vakiintunut. Hänen perheensä muutti paljon isänsä työn vuoksi. Hän oli aina uusi lapsi ja vaihtoi koulua eri kaupungeissa, kuten Comptonissa, Venturassa ja Visaliassa. Ystävien saaminen ei ollut helppoa. Se teki hänestä ujon ja epävarman itsestään. Mutta luovuttamisen sijaan hän alkoi unelmoida. Hän löysi lohtua musiikista ja runoudesta. Hän lauloi kirkon kuorossa ja kirjoitti runoja hiljaa, eikä koskaan näyttänyt niitä kenellekään. Koulu ei tehnyt suurta vaikutusta, mutta jokin muu kyllä. 7-vuotiaana hän näki elokuvan Miten länsi oli yhtenäinen. Se iski häneen kovaa. Jokin avoimien rajojen ja kaiken sen raakuuden lumoissa jäi hänen sydämeensä. Elokuva kylvi siemenen, josta hän ei edes tiennyt kasvavan tarinoiksi, jotka hän jonain päivänä herättäisi henkiin valkokankaalla. Aluksi Kevinillä oli kuitenkin aivan toisenlainen huoli. Lukion päätyttyä hän oli vasta 168 cm pitkä. Hän oli pieni ja hermostunut siitä. Hän kysyi kerran äidiltään, aikooko hän koskaan kasvaa, ja äiti vastasi hänelle yksinkertaisesti, vannon, että tulet kasvamaan, kulta. Äiti oli oikeassa. Seuraavien vuosien aikana hän kasvoi 28 senttimetriä ja saavutti 190 senttimetrin pituuden. Lääkärit kutsuvat sitä kasvun kuromiseksi kiinni, ja se on harvinaista. Mutta jo ennen kuin hän ehti kasvaa, hän oli sitkeä. Hän pelasi koripalloa, jalkapalloa ja baseballia lukiossa ja pärjäsi paljon isompia lapsia vastaan. Yksi hänen baseball-joukkuetovereistaan, Dennis Bird, pääsi jopa ammattilaisiksi. Kevinistä ei tullut urheilutähteä, mutta tuo voima, hänessä oleva taistelutahto, ei koskaan kadonnut. Heti valmistuttuaan vuonna 1973 Kevin teki jotain rohkeaa. Louisvissin ja Clarkin retkikuntaan pakkomielteisesti ihastunut, hän päätti seurata heidän reittiään. Hän rakensi kanootin käsin. Se ei ollut kaunis, mutta se toimi. Hän lastasi sen ränsistyneeseen kuorma-autoon ja lähti matkaan yksin. Hän meloi joilla ja leiriytyi erämaassa lukien kirjaa Bury My Heart at Wounded Knee Under the Stars. Tuo kirja mursi hänet. Se kertoi tuskallisen totuuden siitä, mitä Amerikan alkuperäiskansat joutuivat kokemaan, ja se jätti häneen jäljen. Yö toisensa jälkeen hän itki lukiessaan sitä. Tuo matka ei kertonut pelkästään historiasta. Se muutti hänen maailmankatsomustaan. Se muovasi tapaa, jolla hän kertoisi tarinoita tulevaisuudessa, erityisesti elokuvissa, kuten Tanssii susien kanssa. Tuo kesä teki hänestä ihmisen, joka välitti syvästi menneisyydestä ja äänen antamisesta niille, jotka oli vaiennettu. Muutamaa vuotta myöhemmin tapahtui jotain, mitä useimmat ihmiset eivät uskoisi, ellei sitä olisi kirjoitettu elokuvakäsikirjoitukseen. Vuonna 1978 Kevin oli juuri mennyt naimisiin ja lensi takaisin Meksikosta uuden vaimonsa kanssa. Samalla lennolla istui itse Richard Burton, yksi kaikkien aikojen suurimmista näyttelijöistä. Burton oli ostanut kaikki ympäriltään olevat paikat, mutta Kevin käveli silti hänen luokseen, odotti hiljaa ja kysyi, voisiko hän puhua hetken. Kun Burton avasi silmänsä, Kevin sanoi hänelle jotakin, mitä hän ei ollut sanonut edes vaimolleen. Hän halusi näytellä, mutta ei halunnut elämää täynnä draamaa. Burton katsoi häntä ja sanoi, sinulla on vihreät silmät, minulla on vihreät silmät. Luulen, että sinä pärjäät. Tuo lyhyt, outo hetki jäi Kevinin mieleen. Kun heidän koneensa laskeutui, Burtonin limusiini pysähtyi Kevinin ja hänen vaimonsa viereen,
jotka odottivat halpaa bussia. Burton laski ikkunan alas ja sanoi hänelle, onnea. Siinä kaikki. Tuo hetki muutti kaiken. Kevin lopetti markkinointityönsä vain kuukauden kuluttua. Hän alkoi käydä näyttelijän tunneilla joka ilta ja teki satunnaisia töitä maksaakseen laskunsa, ajaen kuorma-autoa, työskennellen kalastusveneillä ja jopa pitäen bussikierroksia julkisten kodeissa. Hän oli kaikkea muuta kuin kuuluisa, mutta jokin oli syttynyt hänen sisällään. Hänellä ei ollut rahaa, ei suhteita eikä selkeää polkua, mutta yksi asia oli kaikkea sitä tärkeämpää. Hänellä oli uskoa. Kevin Costner ei aloittanut punaisilla matoilla ja suurilla palkoilla. Hänen uransa alkoi elokuvalla, jota hän myöhemmin ettei olisi koskaan ollut olemassa. 1970-luvun lopulla, rahattomana ja epätoivoisena, hän otti roolin pienen budjetin elokuvassa nimeltä Sislebe, USA. Se julkaistiin vasta vuonna 1980 entäyksi, ja siihen mennessä Costner oli jo katunut sitä. Elokuvassa oli softcore-elementtejä, ja kuvattaessa yhtä sen intiimeistä kohtauksesta Costner tunsi, kuinka jokin hänessä rikkoutui. Hän päätti heti, ettei koskaan tekisi enää mitään vastaavaa, vaikka kuinka kauan hänen täytyisi odottaa oikeaa työtä. Tällä päätöksellä oli hintansa. Lähes 6 vuotta hän teki tuskin töitä, raapien elantoaan pienillä keikoilla ja sivutöillä. Hän jopa yritti ostaa elokuvan oikeudet myöhemmin, jotta kukaan ei koskaan näkisi sitä. Mutta levittäjä kieltäytyi ja julkaisi sen uudelleen, kun hänestä tuli kuuluisa, käyttäen nimeään lippujen myymiseen. Hän sai kyllä joitakin rooleja, mutta mikään ei muuttanut hänen elämäänsä. Elokuvassa The Big Chill hänet valittiin esittämään miestä, joka oli riistänyt itseltään hengen. Hahmonsa kuolema oli syy siihen, miksi muut tapasivat toisensa. Hän kuvasi kaikki takaumakohtaukset, tunteellista, voimakasta kamaa. Sitten ohjaaja leikkasi kaiken. Jokainen kohtaus pois. Jäljelle jäi vain kuva hänen ruumiistaan alussa. Vain kasvot, ei repliikkejä. Ei lopputekstejä. Sen piti olla hänen läpimurtonsa. Sen sijaan uusi ovi paiskautui kiinni hänen edessään. Niinpä hän jatkoi jauhamista. Taustarooli Francis-elokuvassa, unohdettava naama Apple-Lisa-mainoksessa, muutama pieni elokuva, joita kukaan ei nähnyt. Hän oli tehnyt teknistä työtä, mutta ei liikkunut. Roolijako-ohjaajat eivät muistaneet hänen nimeään. Hän tunsi itsensä näkymättömäksi. Myöhemmin hän sanoi, että hänen mielestään joka päivä oli ollut kuin uusi lapsi koulussa. Hänen perheensä oli muuttanut paljon hänen ollessaan nuorempi, ja sama yksinäisyyden tunne seurasi häntä Hollywoodiin. Silti hän jatkoi. Hän unelmoi. Hän odotti. Sitten puhelin soi. Soittaja oli Lawrence Kasdan, sama ohjaaja, joka oli leikannut hänet pois suuresta syyllisyyden tunteesta. Hän muisti, kuinka hyvä Costner oli ollut, vaikka kukaan muu ei olisi sitä nähnyt. Niinpä hän antoi Costnerille toisen mahdollisuuden, oikean. Hän tarjosi hänelle roolin Silveradossa. Ei mitä tahansa roolia, vaan sellaisen, joka antaisi Costnerille vihdoin mahdollisuuden näyttää kykynsä. Se toimi. Costner oli viehättävä, hauska ja täynnä energiaa. Ihmiset huomasivat hänet. Ensimmäistä kertaa he muistivat hänet. Tuo elokuva avasi ovia. Yksi näistä ovista johti Koskemattomien luo vuonna 1987. Suuri budjetti, isot nimet ja jotenkin Costner sai pääroolinsa. Hän ei ollut studion ensisijainen valinta. Ei lähellekään. Harrison Ford kuoli. Niin tekivät Mel Gibson ja Jack Nicholsonkin. Mutta Steven Spielberg, joka oli työskennellyt Costnerin kanssa aiemmin, takasi hänen puolestaan. Hän sanoi ohjaajalle, tämä kaveri on menossa jonnekin. Ja hän oli oikeassa. Costner näytteli Robert Dyron ja Sean Connerin rinnalla, ja hän piti pintansa. Elokuva tuotti yli $100 miljoonaa. Yhtäkkiä Costner ei ollutkaan enää kamppaileva näyttelijä. Hän oli tähti, mutta hän ei pysähtynyt juhlimaan. Hänen seuraava siirtonsa oli Bull Durham, eikä hän halunnut vain näytellä. Hän halusi sen olevan totta. Hän pakotti ohjaajan katsomaan hänen pelaavan baseballia ennen kuvausten alkua. Hän ilmestyi paikalle. Hän löi molemmilta puolilta kenttää. Hän heitti. Hän juoksi. Hän todisti pystyvänsä siihen. Sitten hän kantoi elokuvaa. Studiot eivät uskoneet, että baseball-elokuva voisi myydä. Costner auttoi todistamaan heidän olevan väärässä. Elokuva tuotti yli $50 miljoonaa ja kriitikot rakastivat sitä. Vuotta myöhemmin hän teki elokuvan Field of Dreams, hiljaisen ja oudon elokuvan maanviljelijästä, joka kuulee ääniä maissipellolla. Jos rakennat sen, hän tulee. Tästä lauseesta tuli osa amerikkalaista kulttuuria. Elokuva tuotti lähes $85 miljoonaa. Se sai Oscar-ehdokkuuksia. Ihmiset siteeraavat sitä edelleen. Se ei vain tuottanut rahaa, se loi muistoja. Vuoteen
1990 mennessä Costner halusi enemmän kuin näyttelemistä. Hän perusti TIG Productionsin tehdäkseen elokuvia, joihin hän uskoi. Ensimmäinen oli Tanssii susien kanssa. Studiot sanoivat sen olevan liian pitkä, liian riskialtis, liian outo. He käskivät hänen leikata alkuperäiskansojen kielillä puhuvat kohtaukset. Hän sanoi ei. He käskivät hänen leikata budjettia. Hän sanoi ei. Hän laittoi siihen omat rahansa, miljoonia. Se olisi voinut pilata hänen elämänsä. Sen sijaan se voitti 7 Oscaria ja tuotti yli $400 miljoonaa. Hän jatkoi. Hän teki elokuvan henkivartija Whitney Houstonin kanssa. Uusi uhkapeli, uusi menestys. Yli $400 miljoonaa lipputuloissa ja soundtrackista tuli kaikkien aikojen myydyin elokuva soundtrack. Vuosia myöhemmin, kun kukaan muu ei enää uskonut Horizon-nimiseen projektiin, hän teki sen uudelleen. Hän kiinnitti unelmatalonsa rahoittaakseen sen. Sama ajattelutapa, sama riski, sama sydän ja sama syy, koska Kevin Costner ei odota lupaa kertoa tarinaa, hän vain rakentaa sen. Kevin Costner ei vain näytellyt, hän panosti täysillä. Elokuvaa Tanssii susien kanssa varten hän käytti 9 kuukautta lakotan kielen oppimiseen, ei vain muutamaan sanaan siellä täällä. Hän työskenteli itse asiassa Amerikan alkuperäiskansojen neuvonantajien kanssa ja vaati, että lähes 1/3 elokuvasta olisi kirjoitettu oikein lakotan kielellä. Tämä rohkea veto hermostutti studioita. 2 niistä kieltäytyi elokuvasta, mutta Orion Pictures otti riskin. Costner palkkasi mukaan 60-vuotiaan lakotan kielen opettajan Doris Leader-Chargen, joka käänsi käsikirjoituksen ja valmensi koko näyttelijäkaartia 6 kuukauden ajan. Hän sanoi ansainneensa tuon puolen vuoden aikana enemmän kuin hän koskaan ansaitsi opettaessaan Rosebud-reservaatissa. Ja silti, kaikesta tästä ponnistelusta huolimatta, jotkut alkuperäiskansayleisöt nauroivat katsoessaan elokuvaa. Oglala Lakota, aktivisti Russell Means, huomautti, että monet mieshahmot, mukaan lukien Costner, puhuivat lakotan kielen feminiinistä versiota. Silti tämä oli yksi ensimmäisistä kerroista, kun Hollywood-elokuva antoi niin paljon ruutuaikaa alkuperäiskansojen kielelle ja ihmiset huomasivat sen. Kun Tanssii susien kanssa sai Oscarit vuonna 1991, se ravisteli Hollywoodia. Maaliskuun 25. päivänä lähes 43 miljoonan katsojan edessä se voitti 7 Oscar-palkintoa 12 ehdokkuudesta. Costner voitti parhaan ohjaajan palkinnon, joka oli vasta 5. henkilö, joka on voittanut palkinnon debyyttielokuvalle, ja hänet ehdotettiin myös parhaan miespääosan palkinnoksi. Elokuva voitti Scorsesen elokuvan Goodfellas, ja monet kriitikot kiistelevät edelleen siitä, oliko se reilua. Mutta Oscar selvästi piti tätä laaja-alaista rajaseudun eeppistä elokuvaa parempana kuin raakaa mafiaklassikkoa. Seisoessaan lavalla Oscar-palkintonsa kädessään, Costner myönsi, ettei ollut luottanut itseensä. Mutta tulos oli kiistaton. Tanssii susien kanssa elokuvasta tuli ensimmäinen lännen elokuva 60 vuoteen, joka voitti parhaan elokuvan palkinnon. Costner ei hidastanut vauhtia. Vain päiviä Tanssii susien kanssa elokuvan loppuun saattamisen jälkeen hän hyppäsi Robin Hoodiin, varkaiden prinssiin. Hänellä oli tuskin aikaa levätä. Aikataulu oli niin tiukka, että hän jätti stunt-näyttelijät väliin ja teki suurimman osan toiminnasta itse. Hän kiipesi linnan muureja, hyppäsi moe-eläinten yli ja jopa loukkasi olkapäänsä tehdessään sitä. Yksi hurja temppu oli itsensä heittäminen 10 metriä korkean muurin yli katapultilla. Se tarkoitti, että heidän piti laskea fysiikkakilon tarkkuudella noin 5,0 kV-voimaa, jota tarvittiin sen ymmärtämiseen oikein. Eräänä päivänä Ranskassa kuvauspaikalla stuntmies tarjoutui etsimään taikasieniä ottokohtien välillä. Costner nauroi asialle, varsinkin kun heillä oli tulossa miekkailukohtaus. Nick, söitkö sieniä? Tunnin kuluttua heilutamme miekkoja, hän sanoi. Samaan aikaan Heathrown lentokentältä jylisevät lentokoneet pilasivat otoksia ja pakottivat katsojat uusimaan uuvuttavat linnankiipeilyt yhä uudelleen ja uudelleen. Sitten tuli JFK. Se ei ollut vain rooli muiden joukossa, se oli taistelu. Costner näytteli Jim Garrisonia, New Orleansin piirisyyttäjää, joka uskoi Kennedyn kuoleman taustalla olevan salaliiton. Ohjaaja Oliver Stone ei kaihtanut iskuja. Elokuvassa vihjattiin, että CIA, FBI, armeija ja jopa varapresidentti olisivat voineet olla osallisina. Se aiheutti kohun jo kuukausia ennen kuin se edes julkaistiin. Toimittajat, historioitsijat ja virkamiehet kutsuivat sitä vaaralliseksi. Mutta Costner ei perääntynyt. Hän kertoi Time-lehdelle, että jo näiden kysymysten esittäminen oli vapauttavaa. Kaikki keskustelu siitä, mikä voisi olla totuus,
voi vain tehdä meistä vapaampia, hän sanoi. Hänen roolisuorituksensa tarkoituksena ei ollut todistaa Garrisonin olevan oikeassa. Kyse oli siitä, että yleisö ottaisi hänet vakavasti, ja se toimi. Elokuvan ensi-iltansa jälkeen joulukuussa 1990 Yhdysvaltain hallitus sääti vuonna 1992 lain, jolla salaiset JFK:n salamurhaan liittyvät tiedostot saatiin julkisuuteen. Mutta kenties Costnerin uran fiksuin veto tuli vuonna 1992 elokuvan Henkivartija myötä. Hän olisi voinut ottaa $10 miljoonan palkan etukäteen. Sen sijaan hän löi uhkapeliä elokuvan menestyksen puolesta ja pyysi prosenttiosuutta voitoista. Hän odotti myös kokonaisen vuoden Whitney Houstonin aikataulun selviämistä, koska tiesi tämän olevan täydellinen rooliin. Ja hän oli oikeassa. Elokuva tuli ensi-iltaan 25. marraskuuta 1992, samana päivänä kuin Disneyn Aladdin, ja tuotti $16,6 miljoonaa ensimmäisenä viikonloppunaan. Se tuotti maailmanlaajuisesti $410,9 miljoonaa. Pelkästään Japanissa se tuotti yli $21 miljoonaa ja siitä tuli Warner Brothersin suurin hitti siellä. Costnerin lipputulot ja soundtrackin royaltit nousivat yli $20 miljoonaan, ehkä jopa $30 miljoonaan. Houstonin legendaarisen I Will Always Love You-version sisältävä soundtrack myi yli $50 miljoonaa. Se voitti vuoden albumin palkinnon Grammy-gaalassa. Costnerin veto oli kannattanut kahdesti, kerran rahana ja toisen kerran perintönä. Kevin Costner oli aikoinaan Hollywoodin kuninkaallinen, mutta vuonna 1994 kaikki alkoi hajota. Kaikki alkoi Waterworldista, elokuvasta, jonka olisi pitänyt olla hänen suuri menestyselokuvansa. Sen sijaan siitä tuli painajainen. Hurrikaani iski Havaijin kuvauspaikalle kesken kuvausten. Se ei satanut vain vähän, vaan pyyhkäisi pois kelluvan $5 miljoonan arvoisen lavasteen. Eikä se ollut edes se kallis. Päälava nimeltään Atole maksoi $22 miljoonaa, oli noin 600 metriä leveä ja painoi yli 10 tonnia. Terästä piti laivailla Kaliforniasta, koska Havaijilla teräs loppui. Ihmisiä melkein hukkui. Hänen vastanäyttelijänsä heitettiin pois veneestä. Costner melkein kuoli mastoon sidottuna. Stunttikoordinaattori sai kompressiotaudin ja hänet jouduttiin lennättämään sairaalaan. Budjetti räjähti. Se alkoi $65 miljoonasta, sitten nousi $100 miljoonaan, sitten $135 miljoonaan ja lopulta $175 miljoonaan. Lisää $60 miljoonaa markkinointiin ja siitä tuli $235 miljoonan uhkapeli. Vuonna 1995 se oli ennenkuulumatonta. Itsenäisyyspäivä maksoi vain $75 miljoonaa. Ihmiset alkoivat kutsua sitä nimellä Fish Star ja Kevin's Gate. Vaikka se tuotti myöhemmin rahaa kotivideolla, vahinko oli jo tapahtunut. Hän ei ollut enää vain elokuvatähti, hän oli punchline. Sitten tuli draama ohjaajan kanssa. Kevin Reynolds, joka oli aikoinaan hänen ystävänsä ja kumppaninsa Robin Hoodista, lopetti 133 kurjan päivän jälkeen. Hän jätti elokuvan julmalla lainauksella. Kevinin pitäisi ohjata itse, ja juuri niin Costner tekikin. Hän katsoi elokuvan loppuun yksin. Samaan aikaan hänen 16 vuotta kestänyt avioliittonsa päättyi. Jotkut sanoivat, että hänen henkilökohtainen tuskansa heijastui hänen käytökseensä kuvauksissa. Lehdistö nieli koko jutun. Kaiken kukkuraksi levisi uutinen, jonka mukaan Costner halusi digitaaliset hiukset peittääkseen kaljuuntuvan päänsä. Hän kielsi sen, soitti ja sanoi, ettei koskaan työskennellyt pilvessä tai humalassa, mutta huhu pysyi pinnalla. Ihmiset pilkkasivat häntä. He sanoivat hänen olevan turhamainen. He sanoivat hänen olevan vaikea. Siitä tuli osa diivan leimaa, josta hän ei päässyt eroon. 2 vuotta myöhemmin hän yritti uudelleen postimiehen kanssa. Se pommitti entistä kovemmin. Elokuva voitti Razin palkinnot huonoimmasta elokuvasta, huonoimmasta miespääosasta ja huonoimmasta ohjauksesta. Hän voitti kaikki kategoriat, joihin hänet oli ehdolla. Näin ei ollut koskaan ennen tapahtunut. Vuoteen 1998 mennessä kriitikot eivät olleet vain kyllästyneet häneen. He halusivat hänen lähtevän, mutta hän ei luovuttanut. Vuonna 2003 hän palasi avoimella otteella. Ei räjähdyksiä, ei kikkailuja, vain vanhan koulukunnan lännen elokuva sydämellä. Hän ohjasi sen itse ja näytteli siinä Robert Duvallin kanssa. Se maksoi $26 miljoonaa ja tuotti yli $68 miljoonaa maailmanlaajuisesti. Hän löi vetoa itsestään ja tällä kertaa se toimi. Sitten vuonna 2007 hän järkytti kaikkia. Elokuvassa Mr. Brooks
Hän näytteli sarjamurhaajaa, ei kauboita, ei sankaria, vaan murhaajaa, joka piiloutui täydellisen hymyn taakse. Se oli synkkää, se oli häiritsevää, ja se oli yksi parhaista asioista, mitä hän koskaan teki. Hän käytti kiltin miehen imagoaan pelotellakseen. Se toimi. Vuoteen 2012 mennessä hän voitti Emmyjä. Hatfields and McCoys oli raaka, väkivaltainen ja todellinen. Costner melkein jätti roolin ottamatta. Hän sanoi ei 3 kertaa, mutta kun hän otti, tulos oli taianomaista. Yli 14 miljoonaa ihmistä katsoi ensi-illan. Hän voitti parhaan miespääosan palkinnon ja muistutti Hollywoodia siitä, miksi he alun perin rakastivat häntä. Ja hän jatkoi. Vuonna 2016 kuvausten aikana elokuvassa Hidden Figures hän kärsi tuskallisesta munuaiskivien aiheuttamasta kivusta. Hän näytteli sen läpi morfiinin vaikutuksen alaisena. Hän ei missannut yhtäkään päivää, ei yhtäkään. Vaikka kipu jätti mustelmia hänen käsivarsiinsa, hän vain kääri hihansa alas ja jatkoi kuvaamista. Sitten tuli Yellowstone. Vuonna 2017 Taylor Sheridan halusi Costnerin näyttelevän John Duttonia. Costner ei ollut varma. Hän suostui vain yhteen kauteen tietyin ehdoin, mutta kun sarja alkoi esittää vuonna 2018, siitä tuli hitaasti valtava hitti. Se ei ollut mikään pröystäilevä sarja. Se ei voittanut suuria palkintoja, mutta ihmiset rakastivat sitä. Ensimmäisellä kaudella hän ansaitsi $500 jaksoa kohden. Jo pelkästään se on valtava palkka, mutta sarjan suosion räjähdysmäisen kasvun myötä myös hänen palkkansa kasvoi. 5. kauteen mennessä hän ansaitsi jo $1,3 miljoonaa jaksoa kohden. 14 jaksoa tuolla tahdilla antoivat hänelle $18,2 miljoonaa yhdessä kaudessa, eikä sekään riittänyt hänelle. Vuonna 2023 hänen kerrotaan pyytäneen $1,5 miljoonaa jaksoa kohden. Samaan aikaan hän oli polviaan myöten unelmaprojektissaan, amerikkalaisessa Horizon-saagassa. Tämä ei miellyttänyt sarjan tuottajia. Kuvausaikataulut törmäsivät toisiinsa. Aiemmin 8 viikon kuvaukset muuttuivat 12 viikon sitoumuksiksi. Costner oli suunnitellut Horizonin kuvaukset Yellowstonen väliviikkojen aikana, mutta nuo väliviikot siirtyivät jatkuvasti. Kaikki kariutui vuoden 2023 alussa, kun tuottajat tarjosivat hänelle osittaista sopimusta, kausia 5A ja 5B koko kausien sijaan. Costner kieltäytyi. Hän kääntyi Horizonin puoleen. Tämä valinta tappoi John Duttonin, eikä jaloin keinoin. Marraskuussa 2024 nähty kauden puolivälissä esitetty ensi-ilta järkytti faneja. Dutton löydettiin kuolleena kylpyammeesta, viesti lähellä. Aluksi se näytti itsemurhalta, mutta 2 jaksoa myöhemmin totuus paljastui. Hänet murhattiin ja tukehdutettiin Sarah Atwoodin lähettämien 3 palkkamurhaajan toimesta. He lavastivat itsemurhan, jättivät väärennetyn viestin ja yrittivät saada kaiken kadotettua, mutta se ei onnistunut. Tapaus huomasi epäjohdonmukaisuudet. Murhatutkinta aloitettiin. Sitten Sarah Atwood itse ammuttiin 2 päähän ja rintaan Haimen kanssa pidetyn jälleen näkemisen aikana. Costner ei edes tiennyt viimeisen jaksonsa esityksestä ennen kuin seuraavana päivänä. Hän myönsi sen haastattelussa seuraavana aamuna. Kuulin, että se on itsemurha, hän sanoi. Se ei saa minua haluamaan mennä katsomaan sitä. Hän oli kerran ehdottanut Duttonille 2 loppuratkaisua. Kumpaakaan ei käytetty. Sen sijaan sarja teki oman päätöksensä, jonka Costner julkisesti kohautti olkapäitään. Vaikka muut näyttelijät ansaitsivat $200 jaksolta, Costner tienasi viimeisellä kaudella yli $24 miljoonaa, ja katsojaluvut, jopa ilman häntä, rikkoivat ennätyksiä. 5B:n ensi-iltaa katsoi 16,4 miljoonaa ihmistä. Tämä ylitti 15,9 miljoonaa katsojaa, jotka olivat katsoneet 5A:n ensi-illan 2 vuotta aiemmin, ja kaikki alkoi vain 2,8 miljoonalla katsojalla ensimmäisellä kaudella. Costner oli jo siirtynyt eteenpäin. Horizon ei ollut vain elokuva. Se oli hänen pakkomielteensä. Hän aloitti sen kirjoittamisen vuonna 1988. Hän ei voinut päästää irti. Open Rangein jälkeen vuonna 2003 hän yritti ehdottaa sitä Disneylle, mutta he hylkäsivät hänet $5 miljoonan budjettikiistan vuoksi. Vuosikymmenten ajan se oli koskemattomana. Sitten vuonna 2022 hän vihdoin löysi tuen, mutta ei ilman hintaa. Hän kiinnitti 4 hehtaarin kokoisen merenrantakiinteistönsä Santa Barbarassa, talon, jota hän kutsui viimeiseksi kodikseen. Hän kertoi kirjanpitäjälleen sijoittavansa $38 miljoonaa omia rahojaan Horizoniin. Kirjanpitäjä säikähti. Costner ei välittänyt. Se on minun elämäni, hän sanoi. Minä uskon siihen. 2 ensimmäisen luvun budjetti nousi $100 miljoonaan.
Hän rahoitti henkilökohtaisesti yli kolmanneksen. Kun Horizon Chapter 1 sai ensi-iltansa Canadian elokuvajuhlilla 19. toukokuuta 2024, sen piti olla hänen paluunsa ohjaajaksi Tanssii susien kanssa elokuvan jälkeen. Kriitikot olivat kuitenkin jakautuneita. Jotkut rakastivat sitä, toiset eivät. Lipputulot eivät auttaneet asiaa. Elokuva tuotti maailmanlaajuisesti vain $38,7 miljoonaa. Se oli vähemmän kuin mitä Costner oli henkilökohtaisesti sijoittanut, mutta hän jatkoi. Chapter 2 sai ensi-iltansa Venetsiassa. Chapter 3 kuvaukset alkoivat toukokuussa 2024. 4. luku on jo kehitteillä. Tämä ei ole mikään pieni projekti. Yli 170 puhuvaa roolia 4 elokuvassa. Pelkästään ensimmäisessä luvussa esiintyivät muun muassa Sienna Miller, Sam Worthington ja Luke Wilson. Costner oli täysillä mukana. Vaikka rahat alkoivat olla vähissä, hän kieltäytyi lopettamasta. Vaikka hänen elokuviensa tulokset olivat kovat, hänen yksityiselämänsä oli aivan yhtä kaoottista. Hänen ensimmäinen avioliittonsa Cindy Silvan kanssa päättyi vuonna 1994. Hän menetti avioerossa $80 miljoonaa. Heillä oli 3 lasta, ei avioehtoa. Myöhemmin hän kutsui sitä yhdeksi elämänsä pohjanoteerauksista. Mutta vuoteen 2025 mennessä heistä oli kerrottu tulevan taas ystäviä. Nainen jopa auttoi miestä seuraavan avioeron läpikäymisessä. Sen hän oli ottanut Christine Baumgartnerin kanssa. He olivat naimisissa 18 vuotta. Nainen jätti avioeron 1. toukokuuta 2023. Se tuli yllättäen. Tällä kertaa mies oli allekirjoittanut avioehtosopimuksen, mutta taistelu oli raju. Naisen oli lähdettävä miehensä kodista. Mies maksoi $63,29 kuukaudessa elatusapua. Vuoden 2025 alussa nainen oli kihloissa miehen entisen ystävän Josh Connorin kanssa. Huhujen mukaan Costner aikoi neuvotella sopimuksen uudelleen, kun hän menisi uudelleen naimisiin. Ja sitten olivat vielä Yellowstonen huhut. Juuri kun avioero oli puhjennut, villejä tarinoita alkoi levitä. Yksi kertoi saaneensa kuvausryhmän jäsenen raskaaksi kuvauksissa. Toinen väitti jättävänsä kuvaukset väliin. Hänen tiiminsä kutsui asiaa hölynpölyksi. Silti huhut juurtuivat. Ajoitus näytti olevan suunniteltu satuttaakseen häntä. Vuoden 2025 alussa Costner alkoi seurustella uudelleen, mutta hänellä oli yksi sääntö. Ei Hollywood-näyttelijöitä. Sisäpiiriläiset sanoivat, että hän halusi jonkun tavallisen. Hänen ystävänsä yrittivät houkutella häntä. Hän käyttäytyi kuin parikymppinen mies. Hän ei halunnut mitään vakavaa. Ei vielä. Hän oli jo elänyt koko Hollywood-syklin. Kuuluisuutta, avioliittoa, skandaaleja, avioeroa ja nyt vapautta. Kevin Costner on nyt 70-vuotias, mutta sen sijaan, että hän hidastaisi, hän kiihdyttää vauhtia. 26. toukokuuta 2025 hänen uusi dokumenttisarjansa Kevin Costner's The West saa ensi-iltansa History Channelilla. Se ei ole vain yksi jakso. Se on 2 jakson erikoistapahtuma, joka aloittaa 8-osaisen sarjan. Sitten seuraava jakso seuraa seuraavana iltana, ennen kuin sarja asettuu normaaliin maanantai-aikatauluunsa. Tämä sarja on erilainen. Se ei kerro täydelliset hampaat omaavista kauboista ratsastamassa auringonlaskuun. Se kertoo maasodan käynnistä ja siitä, miten länsi todella valloitettiin tai varastettiin. Costner työskenteli Doris Carnin esittämän Goodwinin Pulitzer-palkitun historioitsijan kanssa. Suuria nimiä, suuri tarina, eikä hän vain juonna. Hän tuottaa tätä yhdessä Oscar-palkittujen kanssa. Tämä ei ole eläkeprojekti. Tämä on missio, mutta se on vain yksi osa hänen työtään. Costner taistelee edelleen 4-osaisen elokuvasarjansa Horizonin loppuun saattamiseksi. Ensimmäinen luku meni pieleen. Vain $38,7 miljoonaa tuotettiin $100 miljoonan budjetilla. Se oli lipputulokatastrofi. Warner Brothers hermostui ja lykkäsi 2. luvun julkaisua, mutta Costner ei luovuttanut. Venetsian elokuvajuhlilla hän myönsi, että kiipeäminen kävi vaikeammaksi. Kivi putosi takaisin alamäkeen, hän sanoi, mutta minun on tartuttava siihen uudelleen. Se on se kivi, se on 3. luku. Hän on jo käyttänyt $38 miljoonaa omia rahojaan, ja nyt hän yrittää löytää lisää rahaa saadakseen valmiiksi, ei vain 1 elokuvan, vaan ehkä sekä 3. että 4. luvun yhdessä vuonna 2025. Todennäköisyydet ovat häntä vastaan, mutta se vain lisää polttoainetta.
Kun tunnen torjutuksi tulemista, haluni kasvaa, hän sanoi. Toteuttaakseen kaiken tämän Costner ei vain kirjoittanut käsikirjoituksia tai huutanut toimintaa. Hän rakensi jotain todellista. Helmikuussa 2024 hän ilmoitti valtavasta $100 miljoonan elokuvastudiosta Utahissa. 500 eekkeriä siitä. Sen nimi on Territory Film Studios. Tiet, vesilinjat, sähköt, kaikki rakennetaan St. Georgen lentokentän lähelle. Vaihe 1 sisältää 600 neliömetrin varastotilan, jota jo käytetään Horizon Chapter 3 NN-kuvauksiin. Pian alkavassa vaiheessa 2 lisätään 800 neliömetrin äänimaailma ja toimistotila. Puhutaan jopa Kevin Costner-teemaisesta ravintolasta. Kun kaikki on valmis, paikka voisi aluksi tarjota 30 kokopäiväistä työpaikkaa ja kasvaa entisestään, jos studiot alkavat vuokrata tilaa. Kyse ei ole vain yhdestä elokuvasta. Costner yrittää rakentaa perintöä, mutta se on riskialtista, hyvin riskialtista. Horizon Chapter 1 epäonnistumisen jälkeen hänen taloutensa kärsi. Avajaisviikonloppu toi vain $11 miljoonaa. Se ei ole lähelläkään sitä, mitä tarvittiin. Raporttien mukaan hän tuki elokuvaa kiinnittämällä omaa maataan Kaliforniassa, mukaan lukien 10 eekkerin tilansa Santa Barbarassa. Jotkut sanovat, että hän jätti kirjanpitäjänsä varoitukset huomiotta. Toiset sanovat, että hänen aikansa on loppumassa. Vuoden 2024 lopulla hänen lähipiirinsä olivat huolissaan. Hän myi tavaroita, siirteli rahaa ja yritti pitää unelmansa elossa. Erään lähteen mukaan hän toimii siiven ja rukouksen varassa. Jos asiat eivät käänny parempaan suuntaan, hän voi menettää vielä enemmän.